ja tervetuloa uuden videon pariin. Siis Ella on ollut niin monta päivää kipeänä, niin me ajateltiin nyt tehdä tää video ilman Ellaa, mutta meillä on tänään 2 uutta ihmistä täällä tallilla, jotka siis on uusia ratsastajia, jos et vielä tajunnut. Moi! Mun nimi on Aira ja tää on mun kaveri Natasha. Me ollaan oltu kavereita ekasta luokasta asti ja me ollaan nyt 7, eli me ollaan 13 vuotta. Mutta siis tää on mun kaveri Natasha. Ja siis mä näytän varmaan ihan samalta kuin Erika, mutta me ollaan vaan siskoksia, et ei olla sama ihminen. Mutta mennään videon pariin. Tää on aika tyhmää, mutta mä en edes sanonut mistä tää videon aihe on. Eli tää on siis tallin esittelyvideo, koska tämähän on tullut aika iso muutos, oikeesti. Tässä on vähän sneak peekia. Joo, älä kato niitä varasoi. Mut ottakaa mua. Siis sori, että mä oon myöhässä, mut mun piti juosta tänne tallille. Tai mä menin ehkä vähän Subwaysiin. Mutta kuitenkin. Sori. Mikä sun nimi on? Mikä sun? Jatketaan, sori. Tänään me tehdään esittelyvideo ja sitten tallilaisten ja hevosten esittelyvideo tavallaan. Mut mennään videon pariin. Siis meidän talli on rempassa, niin me ollaan nyt otettu lainaa yhden toisen tallista. Tai kyllä se sanotaan sille. Mut Mut nyt me saatiin meidän hevoset takas, mutta 2 hevosta on vielä siellä. Poissa. Siellä, Eli ne on Lilja ja oliks se nyt Aloitetaan tästä. Eli mennään tänne. Tässä tarhassa meillä on Freija ja Pompula. Sitten tässä isossa tarhassa meillä on Prinssi, Donna, Täplä ja Muru. Sitten tässä tarhassa meillä on Kukka ja Sandy. Hevosen nimi on Helen. Ja tältä se näyttää. Tämän hevosen nimi on Amelia. Ja Amelia, katso tänne. Se ei nyt tahokattaa mut. Siellä on tällaiset vihreät letit nytten. Ja sitten oli kaikkien hevosten nimet, mutta sitten mennään tänne päin. Eli siis tässä on tällainen tekosuikelähde, jossa on jotain valkoisia palloja, en kyllä tiedä mitä ne on. Sitten tässä on tällainen pieni tollanen juttu. Emme kyllä tiedä mikä se on. Se on joku tollanen pieni. Ja sitten tässä on meidän pikkutalo. Ja se on sellainen. Ja sitten niin mennään sitten näihin tallilaisiin. Oikeesti tää. Niin ärsyttävää. Mut sä ihan unohdit Ruususen. Niin, joo. En unohtanut. Okei, mennään siis sinne. Oi sori Annika. My god! Miksi kaikki kaatuu nyt? Tässä on siis meidän heinä, sitten puru ja lantala, tollanen juttu. Ja nyt mä menin tänne puruihin. En kyllä tiedä miksi. Mut kuitenkin. Täällä on Ruusunen. Ja en tiedä miksi Ruusunen on tolleen, mut Okei, mut siis aloitetaan tehdä niin,
että kerrotaan nimen, ikän ja mikä teidän esteenkka on. Tähän niin. Okei. Aloitetaan vaikka Airasta. Joo, eli mun nimi on Aira. Mä oon 13-vuotias ja mun esteenkka on 60 senttiä. Joo, mä tiedän vähän. Se on aika vähän. Tai se on aika paljon, mutta kuitenkin. Mut siis se on aika vähän. Mut joo, kuitenkin. Mut mä yritän saada nyt 70 senttiin. Mut joo. Mun esteenkka on 60 senttiä. Ja joo. Moi, mä oon Milla. Mä oon 15-vuotias. Ja mun esteenkka on 90 senttiä. Mä oon Natasha. Ja mun ikä on 13-vuotias. Sama kuin Airalla. Mutta sitten mun esteenkka on 70 senttiä. Moi, mun nimi on Ebba. Mä oon 16-vuotias ja mun esteenkka on metri. Mun nimi on Erika ja mun esteenkka on 70 senttiä. Ei kun 80 senttiä, joo, sori. Sä et sanonut sun ikä vielä. Ai niin, mun ikä on 15, mä täytän kuukauden päästä, eli 30. Joo. Mun nimi on Venla ja mä oon 14-vuotias, eli niinku näitten niinku välissä. Joo. Ja siis mun esteenkka on 80 senttiä. Mut mä oon kyllä hypännyt 90 senttiä niinku pari kertaa, mut joo. En tiedä mistä puhun. Eli mun esteenkka on 90 senttiä. Moi, mun nimi on Jemina ja mä oon 16-vuotias. Ja mun esteenkka on... pois sieltä. Mun esteenkka on 90 senttiä, tai oliko se metrin? No, melkein sama asia. Moi, mun nimi on Milja ja mun esteenkka on, tai mä en ratsasta. Mä oon vaan kärryttelijä, mut joo, mä oon 11-vuotias. Mä oon aika nuori verrattuna näihin, mutta joo, mä kärryttelen täällä. Eniten mä ehkä pompulaa. Tai joo, se on kiva. Mut sitten nuppu, mut mä en tiedä missä nuppu on. Et joo. Siis nuppu on meidän hevonen, mut se on yhdellä leirillä, mut joo. Tai se on niinku yhdellä toisella tallilla leirillä, koska niillä ei ollut tarpeeksi hevosia, niin sitten mä oon hyviä frendejä sen niinku tallin omistajan kanssa, eli siis joo. Et mä lainasin nyt nuppuu sinne, joo. Ja siis mun nimi on Lotta ja mä oon tän tallin omistaja mun siskon Annikan kanssa ja mä oon siis 37-vuotias ja Annika on 38. Mä olisin kyllä ihan voinut itse esitellä, mut joo. No, mut kuitenkin mun esteenkka on metri ja 10 senttiä. Siis mä en enää ratsasta, mut joo, silloin mun esteenkka oli 10 senttiä, eli metri ja 10. Mut siis mun nimi on Annika, mä oon 38-vuotias ja mun esteenkka on vaan 60 senttiä, koska no mä en oo hypännyt niin paljon. Mä oon enemmän sellainen maastoihminen. Vaikka maastossakin on maastoesteitä, niin joo. Kyllä mä luulen, että ne on alle 60 senttiä. Niin joo. Mut mä en oo sellainen kisatyyppi. Ei sun tarvii olla kisatyyppi,
Mut kyllä sä voit kuitenkin tykkää niinku hyppää esteitä. Kun mä olin niinku 9-vuotias, oliko se nyt niin silloin mäkin en tykännyt olla kisaaja. Mut sitten niinku mä tykkäsin kuitenkin hyppää esteitä. Joo. Okei, ihan tarpeeksi riitaa on jo ollut. Tai ei riitä, mutta sellaista dramaa. Nyt niinku puhuu, mä puhun nyt. Mut joo, siis, joo. Tää ei oo aina tällaista, mut niinku oikeasti. Niinku oikeasti. No mut kuitenkin, mä aion nyt olla tässä. Eli moi, mun nimi on Elina. Mä oon tämän tallin, tai oon eniten täällä. Mitä mun nenässä on? No kuitenkin, mä oon eniten täällä niinku eläinlääkärinä. Ja siis mun esteenkä on sellainen, en mä oo ratsastanut. Tai niinku mä oon ratsastanut hetken, niinku ehkä puoli vuotta, kun mä olin 9. Niin, mut kuitenkin mun esteenkä on ehkä jotain 10 senttiä. Mut kuitenkin, mun nimi on Elina. Sanoinko mä sen? No mut kuitenkin. Mä oon 35-vuotias. Aika mä oon nuorempi kuin Annika ja Lotta, mut kuitenkin. Joo, ei se haittaa mitään. Tästä videosta tuli varmaan tosi huono, mutta jos sä tykkäsit tästä videosta, anna tälle peukut ylös ja tilaa mun kanava. Mutta kuitenkin, tilaa meidän, ei tää on vaan mun, mutta kuitenkin, tilaa meidän kanava. Tää on Leistalli EE. Niin, sä näet sen tuossa alla, videon alla. Mut joo. Siis oikeesti, miksi mä sanon tällaista? Kaikki varmaan tietää, mut kuitenkin. Me nähdään seuraavan videon parissa. Moikka!